Ja tervetuloa arvoisa jääpallon yleisö Jyväskylän Viitaniemeen jälleen kerran, mutta tällä kertaa ei ole kysymyksessä miesten bandyliiga, vaan nuorten bandyliigan pronssiottelu. Sää ei suosi tänään, lämpötila 0 pinnassa ja lunta tulee tasaisesti koko ajan. Työkoneet lähti juuri kentältä, mutta kohta puoliin tuossa on luistimen terän verran taas lunta jäällä, joten olosuhteet ei tule olemaan tänään helpot joukkueelle, mutta pelattava on. Vastakkain siis Jyväskylän seudun palloseura kotijoukkueena ja sitä vastassa Porin Narukerä ja kysymyksessä siis pronssiottelu. Nämä joukkueet on kohdannut 2 kertaa runkosarjassa ja silloin JPS voitti tuon ensimmäisen ottelun täällä Jyväskylässä 8-3 ja toisen ottelun puolestaan Narukerä Porissa numero 4-2. Joukkueet pelaa seuraavissa kokoonpanoissa. Jyväskylä maalissa 44 Niko Nikunen, liberona 3 Sebastian Sauvala, puolustajat 14 Esu Rytkönen, 5 Atte Niiranen. Niiranen myöskin joukkueen kapteeni. Ja sitten sivutuet 11 Leevi Lausanto ja 28 Pyry Kilpeläinen. Keskikentän pohjalla numerolla 8 Joel Schrey. Ja sitten hyökkäävä keskikenttä 19 Eeli Böhm, 80 Tarmo Ässämäki, 34 Elias Syyrakki. Ja sitten yksinäisenä piikkinä numerolla 50 Oliver Salminen. Vaihtopelaajat JPS:llä 63 Visa Keltanen, 27 Severi Oksanen, 23 Oskari Hyytinen, 88 Kasper Majava, 93 Väinö Laine ja sitten toisena maalivahtina 45 Elmo Huovinen. Narukerä on todella varamiehisenä tänään. Sieltä on avauskokoonpanosta peräti 6 pelaajaa pois ja kun näistä 6 suuri osa on vielä miestenkin bandyliigakokemusta omaavia pelaajia, niin Narukerä on todella ohuella rosterilla tänään liikkeellä ainoastaan 1 vaihtopelaajalla maalivahdin lisäksi. Mutta joka tapauksessa joukkue on Jyväskylään saapunut ja on valmiina aloittamaan tämän pronssiottelun. Maalissa Narukerällä 35 Vertti Torvinen, libero 6 Iiro Koivumäki, puolustajat 81 Kalle Majasaari, 3 Tatu Korhonen, sivutuet 16 Vilho Vilman ja 8 Aaro Koppelomäki ja keskikentän pohjalla numerolla 2 Eeli Viljanen ja sitten hyökkäyspuolen keskikenttää 21 Tuukka Muukkonen, 41 Eelis Arponen, 55 Emil Penttilä ja sitten piikissä 14 Jesse Aaltonen. Vaihtomaalivahtina numerolla 4 Valtteri Sjöholm ja sitten vaihtopelaajana 19 Varpu Koppelomäki. Sieltä on Veeti Kujansuu, Rasmus Arponen, Ville Särkkä, Olavi Erkkilä, Ville Koskinen, Fredrik Laurila, ainakin näitä kavereita, jotka on poissa flunssan takia ilmeisesti. JPS:llä kutakuinkin paras rosteri ja tässä Jipsin joukkuessa on myöskin useita bandyliigassa tällä kaudella avauskokoonpanossakin esiintyneitä pelaajia. Tuomarina tänään päätuomari Ilari Hepola, apunaan Jussi Myllylä ja Toni Mikkola. Ja sitten penkkiväkeä. Narukerällä siellä on valmentajana Tuomas Erkkilä, hänellä apunaan Raisa Koppelomäki ja Ari Dahlberg. Ja sitten JPS:llä puolestaan valmennusta hoitaa Jan Schrey ja Mika Ässämäki. Ja sitten joukkueen johto ja huoltoa Sami Sauvola, Juha Niiranen. Ja näin peli on lähtenyt käyntiin JPS heti maalinteko paikassa siellä. Vertti Torvinen Narukerän maalissa kuitenkin pystyy ton tilanteen torjumaan kulmalyönniksi. Se on ensimmäinen kulma Jipsille vasemmalta puolelta.
Atte Niiranen siinä ykköslyöjänä, SM-mäki näyttää olevan kakkosena. Annon pitää olla suhteellisen kova tässä kelissä ja sitten tuleekin tonne, Niiranen lyö hudin ja SM-mäki ei pääse suuppaamaan siitä. Sitten Joels Rey korjaa tilanteen, pallo lankussa, Narukerä sutii sitä eteenpäin ja kun pääseekin siitä hyökkäämään ja sitten tullaan keskialueen yli numerolla 14 Jesse Aaltonen, nuorempi Aaltonen, Ville Aaltonen, Jesse isä siis edelleen Narukerän liigajoukkueen runkopelaajia ja Jesse on pelannut varsin hyvän kauden tässä nuorten bandyliigassa ja myöskin aikuisten bandyliigassa. Pitkä pallo, se menee päätyrajan yli, Vertti Torvinen Narukerän maalissa, avaa laitaan tänne oikealle taskuun, pallo pomppaa, irtopallo, sen käy poimimassa Tarmo Ässämäki. Ässämäki pelaa alaspäin Lausannolle, Lausanto sitten puolestaan Niiraselle Sauvolan kautta ja Niiranen lyö pitkän pallon ja se pomppaa kuin pomppaakin JPS:n hyökkäjien mailojen yli. Ja sitten lankkuun heitto, sieltä Narukerä lyö pitkän pallon. Sauvola ei saa palloa haltuun, Jesse Aaltonen menee perään. Pallo kulmalipulla. Aaltonen yrittää saada kulmaa, mutta ei onnistu. Sitten JPS pääsee ylöspäin. Oliver Salminen tulee yli puolen kentän. Isokokoinen Salminen, hyvä raaminen hyökkääjä, jonka tehot tuossa runkoserassa oli 5 maalia, 3 syöttöä. JPS pelaa edelleen pitkää palloa. Narukerä puolestaan parilla lyhyellä syötöllä. Ajautuu kuitenkin lankkuun. Siitä nosto eteenpäin. Atte Niiranen poimii pallon, mutta kärki piikki. Atte kaatuu. Jesse Aaltonen käy ryöstämässä pallon. Mutta Sauvala hyvin siinä paikkaa varmistaa tuossa Niirasen takana. Ja nyt JPS lähtee ylöspäin. Leevi Lausanto, vasen sivutuki. Katselee kenelle antaa, nostaa pikku vipin keskelle kohti rankkarialuetta. Irtopallo, jonka poimii Rey. Sitten Narukerä hyvin puolustuskasassa tuolla pallon alapuolella. Pallo jää kuitenkin irtopallo JPS:lle. Kovaa taistelua laidassa. Atte Niiranen pakin paikalta noussut ylös. Pitää palloa kulmalipulla. Ja ampuu sen Narukerän puolustajien kautta yli päätyrajan ja siitä Jipsille toinen kulma. Eka kulma oli vasemmalta, nyt puolestaan oikealta. Ja antamassa siellä Sebastian Sauvola. Atte Niiranen etulyönä, SM-mäki toisena. Ja sitten siinä on kolmantena Eeli Böhm numerolla 19. SM-mäki ampuu. Se menee korkealta maalin yli. Vertti Torvinen, Narukerän maalivahti, pitkä pallo. Yksinäinen kärki Aaltonen, ei pääse palloon, se menee Niko Nikuselle asti. Ja Nikunen puolestaan linkoaa pitkän pallon takaisin Narukerän rankkarialueelle. Ja nyt on Jipsillä pieni paikanpoikainen. Eli Böhm pallossa. Tuomari Hepola näkee kuitenkin, että on tapahtunut virhe. Jipsin hyökkäjä rikkoo ja näin vapari omalta rankkipisteeltä Narukerälle. Ja se lyödään pitkänä tuohon keskelle. Jesse Aaltosta jälleen tavoitellaan. Aaltonen saa pallon. Lähtee nousemaan. Pyry Kilpeläinen vastassa. Pallo takertuu lumeen. Ja sieltä Eeli Böhm käy sen poimimassa. Ei kuitenkaan pääse eteenpäin. Kyllä tuo on todella vaikeasti pelattava tuo jää. Siinä on niin paljon lunta nyt jo. Että pallo oikeastaan liiku mihinkään jäätä myöten. Sitä pitää koko ajan nostella
ja suuppailla eteenpäin. Pitkää palloa tässä tullaan näkemään melko varmasti 90 minuuttia. Tällä hetkellä ottelu on pelattu reilut 5,5 minuuttia. Jipsillä on ollut pari kulmaa. Narukerällä ei vielä oikeastaan tilanteita ja nyt hyvä katko. Tarmo Ässämäki tulee 4-6 tilanne. Ässämäki ampuu kaukaa ja ampuu todella tulisesti, mutta aavistuksen etukulmasta yli. Torvinen avaa lankkuun. Sieltä suupataan korkea pallo. Leevi Lausanto seuraa. Pallo menee yli sivulaudutuksen ja JPS:n sivuraja. Atte Niiranen valmistautuu lyömään pitkää. Jipsin hyökkäjät ja hyökkävät keskikentät ryhmittyy tuonne vastustajan kaarentienoille. Pallo menee Torviselle asti Narukerän maalilla ja Torvinen sitten avaa tänne laitaan. Eelis Arponen ja sitten vaarallinen paikka. Arponen nostaa pallon tuonne. Siinä oli aivan avopaikka kyllä Jesse Aaltosella, mutta erinomainen torjunta Niko Nikuselta. Ja kyllä Nikunen on ottanut isoja harppauksia jääpallomaalivahdin uralla tämän kauden aikana. Niissä on saanut paljon vastuuta myöskin Bandyliigan miehistössä Henri Mattilan loukkaantumisen takia. Ja on kyllä hoitanut leiviskänsä sielläkin erinomaisesti. Tuossa hyvä osoitus äsken Nikusen maalivahtityöskentelystä. Lyönti menee ohi ja sitten Nikunen pallossa heittää pitkän. Se tulee vastakkaisempään rankkarialueelle. Siellä Narukerän pakit Aaro Koppelomäen johdolla. Ja jälleen siinä näyttää siltä, että Jipsin hyökkäjät rikko puolustaja tuossa sitten täysin epäonnistunut lyönti tuohon keskelle. Sen kuitenkin käy poimimassa sieltä 5-5 eli Emil Penttilä. Penttilä ei saanut palloa. Eeli Böhm. Böhm tökkää Oliver Salmiselle. Salminen keskittää hyvin tuonne maaliaukolle. Siellä Elias Syyrakki. Syyrakki, joka totutusti on nähty mielestäni kyllä enemmän tuolla puolustuspään pelaajana, mutta on tässä ottelussa nostettu tuohon hyökkäävän keskikenttä pelaajan rooliin. Syyrakki on myöskin pari viime kauden aikana kehittynyt jääpalloilijana ja voisi kuvitella, että kohta puoliin tuon edustusjoukkueen rinkiinkin nouseminen ei ole kaukana. Penttilä taistelee keskellä, sitten Pyry Kilpeläinen tulee oikean sivutuen paikalta, tulee voimakkaasti ylös. Nyt on tilaa Kilpeläisellä, sitten nostot maalille, tavoitellaan Eeli Böhmiä, Böhmi saa pallon tuossa, mutta kulmaa ei saa. Ja Jesse Aaltoselle pallo keskialueelle, sitten Tuukka Muukkonen 21 taistelee pallosta, sitten kentälle tullut mustassa kypärässä myöskin Oskari Hyytinen, Jipsin puolustava keskikenttäpelaaja. Ja nyt on hyvä paikka, Syyrakki ei saa lyöntiä, se on Oliver Salminen. Salminen löi hudiin. Ja Hyytinen käy poimimassa irtopallon, nostaa saman tien sen takaisin. Kova asutiimista siinä lumen keskellä ja puolestaan Esu Rytkösen vuoro, Jipsin vasen pakki sieltä lähettää pitkän pallon. Vapari JPS:lle puolesta välistä hyökkäysaluetta. Atte Niiranen nostaa rankkipisteen paikoille, mutta Narukerä on tuolla 9 miestä pallon alapuolella reilusti ja saa jälleen purettua. Ja sitten puolestaan Kilpeläinen vetää pitkän. Hyvin siinä kerään libero Iiro Koivumäki tulee palloon ja yhdellä kosketuksella putsaa tuon Kilpeläisen pitkän pallon. Sivuraja Narukerälle. Sitä antamassa Kakkonen.
eli Eeli Viljanen. Viljasen pitkä pallo menee suoraan Jipsin päätyrajasta yli. Niko Nikusella jälleen pitkä ja korkea, todella korkea heitto Nikuselta tällä kertaa. Se pysähtyy tonne Narukerän puolustusalueen rankkarealueen tienoille. Mutta ei JPS hyökkäät pääse noihin irtopalloihin. Tässä olla pikkusen enemmän nälkää mennä noihin irtopalloihin. Ensinnäkin yksi pelaaja selkeästi hakemaan tuota palloa ja muut ryhmittyy siihen irtopalloa varten hänen lähelle. Ja sieltä pitäisi olla sitten nälkää kyllä kaivaa tuo irtopallo. Mutta Narukerän alakerta on tässä päässyt kyllä kohtuullisen helpolla ainakin vielä. Tuo sivuraja, Eeli Viljasen sivuraja ei kyllä onnistu. Se menee suoraan yli Jipsin päätyrajan. Ja jälleen Nikusen pitkä heitto, korkea heitto. Ja nyt hakee hyvin Tarmo Ässämäki. Irtopallon tulee päätyyn kovalla vauhdilla, hakee kulmaa, keskittää. Pallo meni yli päätyrajan, Ässämäki kuljetti sen yli päätyrajan ja siitä maaliheitto Vertti Torvinen. Ja sitten puolestaan pitkä pallo tuolta Narukerältä. Muukkonen ampuu sitten irtopallosta suoraan pallon yli päätyrajaan. Kyllä ottelun kuva aika tylsä itse asiassa, pelkkää pitkää palloa ja pallon sohimista, lapioimista tuossa lumessa, mutta olosuhteille ei mitään voi. Nyt näyttäisi kuitenkin siltä, että sade on vähän lakkaamassa ja toivottavasti näin on, niin toisella puolella kun jää puhdistetaan, niin pelin taso paranee. Hyvä suupaus Eeli Böhmiltä siinä IPS vastaiskusta, mutta Vertti Torvinen, hyvä torjunta ja Torvinen avaa lankkuun, sieltä pitkä pallo. Sebastian Sauola, Jipsin libero poimii sen rinnalla ja sitten Jips nostaa pallon kohti Tarmo Ässämäkeä. Ässämäki ei pääse palloon. Eili Böhm käy sen riistämässä ja pelaa taaksepäin Sauolalle, Sauolan Niiraselle. Niiranen lyö pitkän pallon kohti Narukerän maalia. Erittäin hyvin jälleen Iiro Koivumäki siinä tulee tuohon pitkään palloon ja sitten lankussa taistellaan. Siinä on Hyytinen ja sitten Eeli Viljanen kovassa kaksinkamppailussa. Tuomari näkee, että pallo menee Hyytisen kautta yli ja Narukerälle sivuraja lyönti. Eelis Arponen joukkueen kapteeni lyö tuon pitkän sivurajan. Ei sinne pääse Narukerän hyökkäjät. Jipsi antaa sen mennä yli päätyrajan. Ja Niko Nikusella pallo. Ja Nikusen käsi on tosi kovilla tänään. Pitkää palloa tulee lähes jokaisesta maaliheittotilanteesta. Ässämäki saa pallon. Nyt on Jipsillä hyvin punaista voimaa tuolla hyökkäysalueella. Oliver Salminen päädyssä. Mutta ei. Pallo takertuu lumeen. Salminen ei saa sitä eteenpäin. Ja Narukerä putsaa pallon yli lankkujen sivuraja JPS:lle. Puolesta välistä hyökkäys kenttäpuoliskoa suurin piirtein. Ja Atte Niiranen on tuo vakio sivurajojen ja pitkien pallojen antaja. Niiranen pallon takana. Ja sitten Severi Oksanen on siellä vastaanottamassa. Oksasen mailan kautta pallo osuu Narukerän pelaajaa ja siitä kulma JPS:lle. Kolmas kulma Jipsille. Niiranen, Ässämäki, Böhm, Salminen ja Esu Rytkönen kaarella. Niiranen vetää edestä ohi maalin. Ja Vertti Torvinen puolestaan hakee pallon korilta. Ja pitkä pallo lähtee Torvisen kädestä myöskin. Ei siellä ole Jesse Aaltosta lukuun ottamatta ketään vastaanottaja valkoisilla. Ja näin pallon Nikusen kautta laitaa. Ja sieltä hyvä nosto. Eeli Böhm, se oli joka pääsi vetämään tosta. Ja joo, kyllä se oli Eeli Böhm.
laukaus kuitenkin etusivuverkkoon. Torvisen pitkä pallo. Ajattelin, Niiranen Vuori varmasti katkaisee tuon pitkän pallon. Sitten saadaan pallo Böhmille tuohon puolirajaan. Böhm nostaa pitkän pallon kulmalippua kohti Salminen. Numero 50 Oliver Salminen ei ehdi tuohon pallon perään. Sitten kentällä Joel Schrey taistelee hyvin Jipsin punapaidassa tuossa ja estää tuon Narukerän hyökkäykseen lähdön. Siitä kuitenkin sivuraja Narukerälle ja Eelis Arponen samassa roolissa vähän kuin Niiranen Jipsissä, että kun tulee pitkiä tai vapareita tai sivurajoja, niin sieltä yleensä pitkän pallon lähettää Arponen ja Jipsin puolta sitten taas Niiranen. Joel Schrey irtopallossa. Pallo pomppii vaarallisesti siellä rankkarialueen sisällä, mutta ei Jipsi pääse sitten siihen seuraavaan irtopalloon. Nyt oli hyvä pystypallo. Jesse Aaltosta jälleen tavoitellaan. Se oli Tuukka Muukkonen, joka työnsi ton pitkän pallon, mutta Jipsin puolustus selviää. Sitten nopea vastaisku. Salminen taistelee päädyssä. Salmista rikotaan lähellä päätyrajaa. Tuomari seuraa hyötynäkökohtaa loppuun asti. Ja vapari JPS:lle. Atte Niiranen antaa JPS 4 punapaitaa rankkareilujen sisällä. Niiranen antaa kovan pallon ja se pomppaa Torvisen käsistä tänne takakulman puolelle, mutta ulos rankkarialueelta kuitenkin. Joel Schrey puolestaan nostaa rystypuolelta, tavoittelee omaa kärkeä, mutta pallo menee yli päätyrajaan. Torvisen pitkä pallo. Arposta tavoitellaan laidassa. Arponen pääsee palloon. Sitten puolestaan Tuukka Muukkonen ei pysty jatkotilanteessa pitämään palloa omalla joukkueella. Narukerä nostaa pitkän pallon tonne lähelle kulmalippua ja siellä Esu Rytkönen, Jipsin pakki, putsaa sen yli lankkujen. Nyt on puolestaan Narukerällä mahdollisuus tehdä tilannetta. Pallo nostetaan lähelle maalivahtia. Sauvalako se oli vai Esu Rytkönen, joka tuossa pystyi kuitenkin tuon pitkän pallon blokkaamaan pois. Ja nyt JPS kovaa säpinää siellä lumihankien keskellä. Narukerä saa pallon ja lähtee vastahyökkäykseen. Pyry Kilpeläinen sivutuki katkaisee kuitenkin Narukerän yritykset. Pallo, irtopallo ja siinä Narukerän pelaajaa rikotaan. Ilari Hepola päätuomari antaa vapaarin Kerälle ja Arponen sitä on antamassa. Eelis Arponen. Tietenkin Kerän kannalta, hyökkäyspelin kannalta ehkä isoin takaisku on tässä se, että Rasmus Arponen, Eeliksen velipoika, on sairastunut eikä pysty osallistumaan tähän otteluun. Rasmus Arponen voitti tuon nuorten Bandyliigan runkosarjan pistepörssin 20 maaliin, 4 syöttöä. Eli olisi kyllä varsin kova vahvistus tässäkin ottelussa, mutta tilanne on mikä se on ja JPS hyökkää. Eli Böhmiltä pallo hieman karkaa. Narukerä ei myöskään saa palloa haltuun, vaan työntää se yli rajojen ja Atte Niiranen antamassa jälleen sivurajaa. 19,5 minuuttia. Tällä kertaa Niiranen antoi jäänuolia sen Schreylle. Schrey taistelee keskialueella, häviää ton kaksinkamppailun. Mutta Eeli Böhm oivallisesti taistelee siinä pallon takaisin. Se ei kuitenkaan jää Jipsille, vaan Narukerän mietsi. Nyt kovaa säpinä keskialueella Tuukka Tarmo Ässämäki vahvin siinä hakee pallon Jipsille. Nostaa sen rankkarialueen tienoille. Kovaa säpinää ja nyt on paikan poikasta. Ässämäki edelleen pallossa. Tuomari viheltää vapaarin Narukerälle, olisiko siinä ollut mailan nosto. Tuo tilanne oli vähän epäselvä ja ei näkynyt kunnolla tähän selostamoon, mutta mailan nosto siinä todennäköinen syy oli ja siitä vapaari Narukerälle.
pallo pitkänä Eeli Viljasen lyönnistä Jipsin päätyrajan yli. Sitten vähän huono avaus Niko Nikuselta. Lausanto kuitenkin pelastavana enkelinä. Ja nyt on Sreillä pallo keskialueella. Srei nostaa sen kohti maalia. Se menee Vertti Torviselle asti. Vertti Torvinen siis Narukerän maalissa tänään. Torvinen myöskin esiintynyt Bandyliigan kuvioissa tällä kaudella Varkautelassa lähtöinen maalivahti, jos oikein muistan. Sitten oli hyvä pitkä pallo, mutta eli Oliver Salminen oli ehtinyt paitsioon. Siinä oli ajatusta ja hyvä suunta tuossa pallossa, mutta Salminen kuitenkin paitsiossa. Narukerän vapari. Viljanen lyö sen pitkänä. Pyry Kilveläinen seuraa hyvin. Blokkaa Narukerän hyökkäjä ja pallo yli päätyrajan. Ja sitten Niko Nikunen puolestaan. Nikusen vuoro heittää tuo pitkä pallo. Jälleen Jipsin hyökkäjä on, olisiko se Severi Oksanen tällä kertaa, joka rikkoo tuossa Narukerän puolustaja. Ja siitä Narukerälle vapari. Pitkä pallo. Niiranen ottaa sen hyvin ja pääsee itse nousemaan nopeeseen vastaiskuun, mutta pallo takertuu lumeen. Severi Oksanen taistelee lankussa. Oksasta rikotaan ja Jipsille vapari. Pyry Kilveläinen tällä kertaa antamassa tuota JPS vaparia. Kilpeläinen nostaa korkean pallon ja sinne menee aika rajusti. Hyppää Atte Niiranen tuohon. Ei, kyllä se oli tuo hetkinen. Tarmo Ässämäki se taisi olla, joka hyppäsi tuohon ja törmäsi Vertti Torviseen ja vapari Narukerälle. Kerä toimittaa pitkän pallon. Ja sitten kentälle numero 41, Eelis Arponen, joka oli hetken aikaa vetämässä henkeä. Narukerä siis ainoastaan yhdellä vaihtopelaajalla plus vaihtomaalivahdilla tänään täällä Jyväskylässä sairastumistapausten takia. Arposella pallo. Sauvala pudottaa vaarallisen näköisesti. Esu Rytkönen paikkaa kuitenkin varmistaa hyvin Sauvalan takaa. Ja saa putsattua pallon yli sivurajojen keskilipun kohdilta suurin piirtein. Narukerän sivuraja. Eelis Arponen antamassa kolme hyökkääjää. Kerällä on tuolla rankkareilujen tienoilla. Sauvala jälleen ensimmäisenä pallossa. Sauvala on hyvä ilmapelaaja. Hän on todella pitkä, isokokoinen pelaaja ja suhteellisen varma ilmapallossa. Sitten hyvännäköinen lyönti lähtee sieltä. Severi Oksanen täräyttää ja se menee Narukerän puolustajien kautta kulmaksi. Tällä kertaa vasemmalta puolelta. 4. kulma Jipsille. Sauvala antamaan. Narukerän pelaajat ryhmittyvät maaliin. 2 lähtiä etutolpalla ja 1 ainakin keskellä takalähtiä. Sillä ei näyttäisi olevan. 3 lähtee Narukerä ja sitten kova lyönti Eeli Böhm. Mutta erittäin hyvin Narukerän lähtijät. Kalle Majasaari 81, kun siinä oli, joka ei, se taisi olla Aaro Koppelomäki numero 8, joka blokkasi ton Böhmin lyönnin. Ja nyt Atte Niiraselta hyvä katko. Sitten Syyrakki nostaa Böhmille. Böhm tulee, pallo lipsahtaa yli päätyrajan. Kyllä tuo on todella vaikeasti pelattava tuo olosuhde, mutta nyt näyttäisi, että sade laantuu edelleen ja tällä hetkellä ei saada ollenkaan, jotenka toinen puoli, jos
tilanne pysyy tämmöisenä, niin nähdään, tai sää pysyy tämmöisenä, niin nähdään varmaan sitten jo parempaa peliä jäätä myöten. Nyt kuitenkin Jesse Aaltosella hyvä paikka. Irtopallo pomppi tuosta Jipsin puolustajien taakse. Jesse Aaltonen kärppänä perässä, mutta ampuu ohi. Lausanto ei nouse pallo tarpeeksi korkealle. Aaltonen lyö pitkän ja nyt Jipsin pakit huitoo pallosta ohi, mutta ei sitä narukeränkään. Tuukka Muukkonen siellä oli, joka pallon sai haltuun, mutta Muukkosen laukaus epäonnistui. Ehkäpä päivän korkein ja pisin lähti tuosta Niko Nikusen kädestä, mutta Jipsin 4 hyökkääjää siellä niin eivät onnistu tuota irtopalloa kaivamaan itselle ja sitten mailat yhteen narukerälle sivuraja. Elis Arponen lyö pitkän pallon. Lausannon mailan kautta pallo kimpoaa lähelle päätyrajaa. Narukerän hyökkäjä toimittaa sen yli päätyrajan ja sitten Niko Nikusen pitkä pallo. Tässä jäällä nähdään myöskin nuorten ja jopa poikien maaottelussa esiintyneitä pelaajia. Nuorten alle 19-vuotiaiden maaottelussa tällä kaudella on Narukerästä esiintynyt Eilis Arponen ja Jesse Aaltonen. Jipsistä Eeli Böhm, Tarmo Ässämäki ja Sebastian Sauvala. Ja nyt on paikkaa sitten, mutta ei onnistu Böhm nappaamatta pitkää palloa. Ja sitten 17-vuotiaiden maajoukkuessa on esiintynyt tällä kaudella JPS:stä tänään toisena maalivahtina oleva Elmo Huovinen ja sitten Väinö Laine. Laine, joka on tuommoinen sivutukien ja keskialueen jopa puolustajien vaihtopelaaja. Ja puolestaan Narukerältä 17-vuotiaiden maajoukkuessa oli tänä vuonna mukana Olavi Erkkilä, mutta Erkkilä, kuten todettu, niin on tästä ottelusta pois sairastumisen takia. Narukerän pitkästä pallosta pallo yli päätyrajan Niko Nikunen tavoittelee jälleen pitkällä heitolla omia hyökkääjiä. Ja nyt on paikka. Eikä onnistu Ässämäki siinä. No ei Eeli Böms oli, eikä Ässämäki, joka oli tuossa yksin maalivahdin kanssa pikku pomppupallosta. Se oli Nikuselta niin pitkä heitto, että se meni kaikkien yli, kaikkien puolustajien yli. Mutta ei kuitenkaan siinä pystynyt sitten nostamaan palloa Vertti Torvisen selän taakse. Kova taistelua. Irtopallo jää Jipsille. Böhm nappaa sen Ässämäelle. Ässämäki pomputtelee, taitavasti pomputtelee, mutta erittäin hyvin siellä pelaa myöskin Iiro Koivumäki numerolla 6, Narukerän libero, joka on ollut varsin hyvä ilmapelissä tässä ottelun ensimmäisellä puoliajalla. Narukerältä nyt hyvänäköinen hyökkäys ja vaarallinen laukaus lähtee siitä. Vaarallinen laukaus, se menee hieman ohi ja tuon laukauksen ampui 21 Tuukka Muukkonen. Narukerä on saanut pikkusen pelijuonesta kiinni ja päässyt muutaman kerran hätyyttelemään Jipsin maalia. Jipsi tässä peliä on, mitä nyt voi sanoa, että hallinnut näissä olosuhteissa, mutta yhtään maalia ei ole vielä nähty. Muukkonen jälleen vetää pitkän pallon, se tulee Pyry Kilpeläiselle asti. Kilpeläisen mailla yli pallo kuitenkin pomppaa. Kilpeläinen ehtii ensimmäisenä pallon, lyö vaan pitkän pallon ja sitten Elias Syyrakki taistelee, saa palloa omille. Eeli Böhm tulee päätyyn,
nostaa hyvän keskityksen tonne Ässämäelle. Ässämäki järjestää Jipsille kulman. Viides kulma. Puoli tuntia vähän rapiat pelattu. Jipsillä viides kulma. Narokerällä kulmia ei ole vielä ollut. Atte Niiranen ykköslyöjänä, Ässämäki toisena. Ja Niiranen täräyttää, ampuu suora ja se menee. Tulee reboundi tuosta puolustusmuurista ja Oliver Salminen kärkkänä siellä reboundissa. Ja Salminen siirtää Jipsin 1-0 johtoon. Tuo tuskin merkitään syöttäjää. Se pallo lähti ensin Niirasen lyönnistä, osuu Narukerän puolustusmuuriin. Tulee siitä pomppaa kentälle ja Oliver Salminen nopeasti ensimmäisenä paikalla ja Salminen siirtää kotijoukkueen 1-0 johtoon. Narukerä puolestaan pitkää palloa. Sauvala lukee hyvin, päästää pallon menemään Nikuselle asti. Nikunen heittää tänne vasemmalle, Esu Rytkönen lähtee nostamaan. Narukerä ei yritä karvata ollenkaan tuolta ylhäältä. Ässämäki sitten riparissa ampuu ja niukasti ohi maali. Hyvä nousu Esu Rytköseltä. Tosin siinä ei minkäänlaista karvausta kyllä ollut päällä, että Rytkönen pääsi suhteellisen vapaasti nousemaan tuommoisen 40-50 metriä. Pallo Nikuselle. Nikunen avaa Ässämäelle. Ässämäki lyö todella pitkän pallon. Eeli Böhm ottaa sen taidolla alas tuolla päätyrajalla. Ja Narukerän pelaajat sitten hädissä siinä ja työntävät pallon yli päätyrajan. Jipsille jälleen kulma. Se oli Eeli Böhmiltä hieno pallon vastaanotto. Tuommoinen 5-60 metrin pitkä syöttö ja Böhm ottaa sen pitkällä varrella alas. Ja jatkotilanteesta kulma. Edellinen kulman jälkitilanne siis vei Jipsi 1-0 johtoon. Niirasen hyvä lyönti, mutta Torvisen vähintään yhtä hyvä torjunta. Sitten Sauvalalta lyönti puolestaan tuolta 20 pienestä viistokulmasta. Torvinen torjuu senkin. Torviselta hyvä aloitus tässä eka jaksolla. Pyry Kilpeläinen sitten alimpana miehenä siellä torjuu ton Narukerän pitkän pallon. Ja Ässämäki nostaa puolestaan tällä kertaa pitkän. Narukerän puolustajat siinä ensimmäisenä. Ässämäinen irtopallo. Oliver Salminen päädyssä keskittää. Ja siellä Elias Syyrakki yrittää ampua suoraan syötöstä. Hyvä yritys Syyrakilta, mutta pallo pomppailee tuossa lumihangissa sen verran, että Syyrakki ei saa sitä kunnon osumaan. 34 minuuttia tulee täyteen juuri nyt. 11 minuuttia. Vielä eka jaksoa jäljellä. Sitten kenttä päästään auraamaan ja toivottavasti sade, joka on nyt tauonnut, niin myöskin pysyy poissa. Ja toka jaksolla päästä sitten pelaamaan hyvissä olosuhteissa. Vertti Torvinen korilla, Narukerän sisään heitto, maaliheitto ja Torvinen heittää pitkän pallon. Sauvala katkaisee, sitten rikotaan Narukerän hyökkääjää. Jesse Aaltonen ja Eelis Arponen tuossa juonimassa vaparia. Näyttää siltä, että Aaltonen siinä putsailee jäätä sen näköisenä, että saattaa lyödä tuosta suoraan. Arposella pallo. Pojat putsailee sinne kahteen Pekkaan jäästä sen verran aukkoa, että siitä pystyisi lyömään. Arponen siirtää se Aaltoselle. Aaltonen ampuu suhteellisen kaukaa, kohtuullisen hyvä veto, mutta se menee noin metrin puolitoista yli maalin. Nikusen pitkä heitto.
Ja Narukerä vaan putsaa pallon lähelle Jipsin päätyraja. Esu Rytkönen menee perään. Katsoo, että pallo menee yli päätyrajan. Niin kuin se tekeekin. Ja pallon Nikusella. JPS maalivahti linkoo pitkän pallon. Narukerän puolustus. Tatu Korhonen numero 3 siinä myöskin lukee ton tilanteen hyvin. Antaa sen mennä yli päätyrajan eikä mene yrittämäänkään ottaa palloa, ettei tule kulmaa. Ja sitten pikku nokkapokkaa siellä lankun lähellä. Tilanteesta vapaari Narukerälle. Se toimitetaan korkeana maalille. Sauvola jälleen ensimmäisenä. Vahva Sebastian Sauvola lähtee nousemaan pallon kanssa. Pelaa Böhmille. Böhmiä taklataan. Pysyy kuitenkin pystyssä ja pääsee vielä tuohon kakkospalloon. Hyvä suoritus Böhmiltä. Sauvola. Siihen Jesse Aaltonen pääsee väliin. Kilpeläiselle kuitenkin irtopallo ja Atte Niiranen sutasee pitkän. Tavoittelee omia hyökkäjiä, mutta pallo yli päätyrajan. Sitten avaus lähelle lankkua oikeaan laitaan. Atte Niiranen hyvä putsi siinä Eeli Viljasen pitkään palloon. Jälleen Niirasella pallo. Niiranen lyö pitkän pallon. Ja se pomppaa hyvin tuonne Jipsin hyökkäjille. Eeli Böhm hakee irtopallon, ampuu. Mutta hyvä peitto sieltä Narukerän puolustajalta. Ja nyt puolestaan Narukerä saa vastaiskun. Hyvä syöttö keskelle Jesse Aaltoselle. 2-1. Eli Tuukka Muukkonen oli siinä rakentelemassa tilannetta. Muukkonen pisti hyvän syöntö Aaltoselle keskelle, mutta JPS:n puolustus selviää. Sitten huti lyönti Narukerän alakerrassa. Eeli Böhm suuppaa läheltä päätyrajaa. Hieman itsekkäästi Böhm tuossa suuppasi. Siinä oli keskellä Joel Schreija ja Oliver Salminen, tuo Jipsin ensimmäisen ja ainoa maalintekijä, mutta Böhm päätti suupata itse. Sitten puolestaan Narukerän hyökkäjät rikkoo tuolla JPS:n alakerrassa. Ja Atte Niiranen lyö pitkän pallon. Ja nyt on paikka. Tarmo Ässämäki oli siinä kärppänä irtopallossa. Ampuu sen Torvisen käden kautta yli päätyrajan ja JPS:lle kulma. 5. kulma vasemmalta JPS:lle, 2 niitä on ollut oikealta, eli 7. kulma kaiken kaikkiaan. Niiranen siinä ykköslyöjänä. Niiranen löi äskeisen kulman todella terävästi ja ampuu nytkin, mutta ehkä syöttö oli aavistuksen liian kovaa. Niiranen ampuu hudin. SM:lle kuitenkin jää irtopallo. SM:kin ampuu hyvän laukauksen tuolta pienestä kulmasta Torvisen patjan kautta irtopallo. Ja sitten se jää Sauvolalle. Ja Sauvola pääsee lyömään sieltä 20 ohi kuitenkin maalivahdista katsottuna vasemmalta. Vertti Torvisen vuoro heittää pitkä pallo. Se tulee JPS:n rankkareilujen kaarelle asti. Sauvola jälleen ensimmäisenä pallossa. Todella vahvaa ilmapeliä ja katkontapeliä Sauvolalta. Sitten Severi Oksanen puolestaan taistelee pallosta lähellä kulmalippua. Narukerän puolustus selvittää. Kilpeläinen sutasee irtopallon takaisin ja sitten selvä korkea maila kyllä tuossa mielestäni oli Narukerän pelaajalla. Kalle Majasaari 81 siinä, joka veti kyllä selkeästi yli olkapään tuon korkean pallon jostain syystä. Tuomaristo ei siihen reagoi.
kovaa säpinää lankussa, lumipölyä, miehet pyörii pallon ympärillä. Ja S-Mäki nopeana terävänä kaverina hakee pallon tuolta, ampuu. Se menee Vertti Torviselle jäänuoliaisena, tai voisi paremminkin sanoa luminuoliaisena. Sitten Torvinen heittää pitkän, Arponen perään. Siihen pallo ehtii kuitenkin ensimmäisenä. Leevi Lausanto panostaa hyvin hyökkäyksen ylös, pelaa lankkua pitkin Böömille, mutta ei. Sitten pallo kadotetaan ja kova taistelua, kasit vastakkain, eli Joel Srei JPS:n kasi ja sitten Aaro Koppelomäki on tuo Narukerän kasi ja sitten Srei hieman rikkoo vapari lankun vierestä. Arponen lyö pallon suoraan Niko Nikusen käsiin ja Nikunen saman tien heittää pitkän pallon, tavoittelee Oliver Salmista. Salminen ainoa yksinäinen kärkimies siellä 4 valkopaidan puristuksessa, ei saa palloa. Sitten 5-5 Emil Penttilä pallon perään, mutta ei sitä saa myöskään Narukerän Penttilä. Sivuraja JPS:lle Atte Niiranen päivän korkein. Ja nyt on paikka ja sen Narukerän puolustajilta pallo lipsahtaa yli päätyrajan JPS:n kulma oikealta puolelta. 8. kulma. Ja nyt on semmoinen pukukoppimaalin paikka. Pelikellossa aikaa 42:30 näillä näppäimillä. Ja tilanne siis 1-0 kotijoukkueen JPS:n hyväksi. Todella haastavissa olosuhteissa. Lunta tuli pelin alkaessa roimasti ja kenttä on täynnä lunta. Ja se hankaloittaa tuota pelaamista ja lyömistä, niin kuin tossakin JPS:n kaarella, niin vedetään puhas huti tuohon kulmaan. Narukerä toimittaa pallo yli sivurajan. Atte Niiranen antamassa sivurajaa. 5 ipsiläistä siellä hyökkäyspäässä rankkarialueen sisällä. Niiranen ampuu kovaan palloon, joka menee takakulmasta ohi. Hieman liian korkea. Tuossa meinaa lyödä kovaan tuolta sivurajalta maalille, niin silloin se pitää olla tuommoinen polvenkorkuinen, lantionkorkuinen, että siihen pystyy panemaan mailaan väliin. Sitä Niiranen varmaan yrittikin tuossa, mutta pallo nousi hieman liian korkeaksi. Niiranen kuitenkin taistelee sitten omalla rankkarialueella. Essi Aaltonen pääsee tökkäämään irtopallon ja se on aika vaarallinen tilanne. Pallo menee hieman JPS:n maali ohi. Nikuselta vielä viimeisiä pitkiä tähän ekapuolian loppuun. Minuutin verran pelataan. Nyt on Jipsillä paikka, mutta paitsio. Siinä oli Jipsi hyökkääjät ehtineet paitsioon. Siellä on Eeli Böhm ja Severi Oksanen, kun tuo on tuo toinen. Ja sitten myöskin Oliver Salminen. Joku näistä kavereista oli ehtinyt paitsioon. Ja Narukerän puolestaan vielä yrittää saada tähän loppuun sitä pukukoppimaalia. Hieman vaikea pallo Nikuselle. Yhdellä kädellä Nikunen torjuu. Pystyy välttämään kulman. Heittää pitkän pallon takaisin Narukerän kenttäpuoliskolle. Kovaa säpinää siellä miestä nurin. Ja sitten S-Mäen Tarmo luistin pettää alta ja Leivi Lausannolle tuo irtopallo, mutta Lausanto nostaa sen ei kenenkään maalle. Pallo yli, kyllä onko se maaliheitto? Joo, kyllä se oli yli päätyrajan. Se oli vähän vaikea nähdä, että oliko se yli päätyrajan vai yli sivurajan. Ja näin ensimmäinen puoliaika on päättynyt. Tilanteessa 1-0 kotijoukkue JPS hyväksi. Ja nyt on tietenkin syytä toivoa, että lumisade pysyy poissa ja kenttä saadaan kunnolla puhdistettua.
toisella puolella pystytään vähän pelaamaan jäätä myöten. Palaamme ääneen toisen puolen alkaessa. Ja tervetuloa takaisin Jyväskylän Viitaniemeen. Täällä alkamassa toinen jakso nuorten bandyliigan pronssiottelusta. JPS kotijoukkue punaisissa paidoissa, sillä vastassa Porin Narukerä. Tilanne 1-0 eka jakson jälkeen. Ensimmäinen jakso oli todella karua jääpalloa hankalissa olosuhteissa. Kenttä oli täynnä lunta. Sitä sateeli ensimmäisen puoleen väliin asti. Sitten sade onneksi lakkasi ja nyt jää on saatu puhdistettua, jotenka tässä toisella jaksolla nähdään varmasti huomattavasti mielenkiintoisempaa ja parempaa peliä. Narukerä aloittaa, lähtee hyökkäämään. Eeli Viljanen vaihtaa laitaa oikealle. Sitten JPS säkittää hyvin Narukerän hyökkäyksen lähdön ja sitten puolestaan keskialueella taistellaan pallosta. Sen ottaa Arponen, Eelis Arponen 41, Narukerän kapteeni tänään. Mutta Narukerän hyökkäät eivät pysty jatkamaan tilannetta. Pyry Kilpeläinen antaa Eeli Böhmille. Böhm tulee hyvällä vauhdilla. Jättö hieman karkaa, mutta sieltä takaa tulee sitten Leevi Lausanto. Lausanto antaa pystypalloa tonne Atte Niiraselle. Pakin paikalta ylös noussut Niiranen keskittää raudanlujan lyönnin maalille, mutta ei siitä tulosta. Narukerä tosi varamiehisenä tänään 5-6 avauskokoonpanon pelaajaa on eri syystä pois. Sairastumisaalto on ilmeisen kova ollut Porissa. Narukerä matkassa ainoastaan yhdellä vaihtomiehellä ja varamaalivahdilla, joten kovilla tässä valkopaitassa tulee olemaan toisella jaksolla. Jää on puhistettu ja vaihdonvaraa ei juurikaan ole. Voisi kuvitella, että JPS karvaa ylhäältä tämän toisen jakson, turvaa tuohon omaan hyvään luisteluun ja siltä näyttääkin. Pallo pyörii tuolla Narukerän rankkarailujen rajoilla. Nyt se saadaan hieman ylemmäs ja mailat yhteen siitä Narukerälle sivurajalyönti. Aaro Kopponemäki numero 8 pelaa pallon taaksepäin. Sieltä lähdetään verkkasella vauhdilla. Laidan vaihto. Sitten pystypallo. Ja hyvin Narukerä siitä tulee. Jesse Aaltoselle pallo toimitetaan. Aaltonen taistelee 3-4 Jipsin pakkia vastaan ja sitten päästään lyömään tuosta kaarelta, mutta ei tulosta. Ja nyt aivan ilmaisesti sieltä tulee irtopallo numerolle 21, joka on Tuukka Muukkonen. Ja Muukkonen siirtää pallon tyhjään maaliin. Hyvä aloitus toiselle jaksolle Narukerältä. 48 minuuttia tulee täyteen, 3 minuuttia pelattu toista jaksoa. Tuukka Muukkonen maalintekijä numero 21. (14) Jesse Aaltonen oli tuon maalin syöttäjä. Nyt hyvä katko kuitenkin JPS:ltä. Eeli Böhm nousee todella kovalla vauhdilla ja ei saa siinä harhautettua Narukerän alinta puolustusta, mutta saa kuitenkin sivuraja lyönnin. Narukerän pakki huitasee pallo yli sivurajan. Jipsin sivuraja kulmalipun läheltä. Pelataan lyhyenä. Ässämäki ja Böhm. Mutta Narukerän puolustus selviää. Kuitenkin irtopallo jää sitten uudestaan Ässämäelle, joka oli paitsiossa tuossa. Se tuli Jipsin pelaajan mailan kautta Ässämäelle, joka oli paitsioasemassa. Narukerä lähtee nostamaan omaa hyökkäystä, vähän löysää yläkarvausta Jipsiltä, mutta siihen pallo kuitenkin pysähtyy Esu Rytkösen mailaan. Rytkönen antaa hyvin Ässämäelle ja nyt Ässämäki tekee hyvän jätön Böhmille. Böhmiltä pysyy kun pysyykin pallo hallussa. Sitten Esu Rytkönen päädyssä nostaa maalille ja sen
noston nappaa Vertti Torvinen, Narukerän maalivahti. Torvisella eka jaksolla muutama todella hyvä torjunta. Ja sitten Narukerän vaarallisen näköinen vastahyökkäys. Ja avopaikka eikä maalia. Siinä oli kyllä todella hyvä paikka Tuukka Muukkosella ampua Narukerän vaikka johtoon. Laukaus hieman epäonnistui, mutta jatkotilanteesta Jipsin pelaajien kautta pallo yli päätyrajan. Narukerän kulma. Narukerän ensimmäinen kulma. Ja se tulee takalyöjälle. Sieltä Jipsin lähtiöiden kautta irtopallo. Eli Viljanen sutasee pallo yli kentän toiselle laidalle. Sieltä se palautetaan. Narukerä palauttaa pallon puolustukseen. Sitten hieman huolimatonta pallon käsittelyä, mutta pallo jää valkoisille. Pallo nostetaan pitkänä. Vähän haparointia Jipsin puolustuksessa puolestaan, mutta nyt irtopallosta hyvä vastahyökkäys. Tarmo Ässämäki ampuu kaukaa. Laidassa oli Oliver Salminen siinä vielä kyllä hyökkäyksessä mukana, mutta Ässämäki päätti ampua. Pallo etukulmasta yli päätyrajan. Torvinen avaa vasemmalle Arposelle tänne oman kenttäpuoliskon taskuun. Sitten jättö ja toinen jättö. Narukerä tulee yli puolen kentän. Syöttö epäonnistuu. Joel Sreillä pallo. Srei toimittaa sen Kilpeläiselle. Kilpeläinen lähtee nostamaan Jipsin hyökkäystä. Ja nyt tässä pallo saa irti. Hyvin Kilpeläinen pitää pallon, pelaa toiseen aaltoon Ässämäelle. Ässämäki jättää puolestaan Böömille. Böömiltä pallo karkaa. Sitten irtopallo ei kenenkään hallussa vähän aikaa, kunnes Esu Rykkönen, JPS asepakki, käy hakemassa irtopallon ja pelaa sen Leevi Lausannolle. Lausanto sivutuki tulee keskelle, antaa Kilpeläiselle. Kilpeläinen lähtee nousemaan takaisin Lausannolle. Ja nyt Lausanto on hyvässä paikassa lähellä maajaa. Salminen saa pallon. Jipsi ensimmäisen maalintekijä. Kovaa hässäkkää. Rankkaripisteen tienoilla. Ässämäki tulee kuin tuleekin maalintekopaikkaan vai tuleeko? Ei ihan. Kulma seurauksena. Hyvillä käsillä Ässämäki siinä, vaikka vauhtia ei juuri ollut, niin sai tuosta kuitenkin kaivettua tai järjestettyä omalle joukkueelle kulmalyönnin. 9. kulma Jipsille 8 ekajaksolla, tämä ensimmäinen toisella. Ässämäelle tulee tuohon keskelle hieman liian eteen tuo anto. Ässämäki ei päässyt kunnolla lyömään. Sitten Böön pääsee ampuun tuolta jatkotilanteesta. Ampuu jäänuolia. Siinä Vertti Torvisella ei ole vaikeuksia. Minkäänlaista maskiakaan tuossa edessä ei ollut. Jipsin valmentajat antaa kovaäänisiä ohjeita, että painetta enemmän. Ja kyllä tässä nyt on täsmälleen samaa mieltä, että Jipsin pitäisi olla huomattavasti aktiivisempi tuossa yläkarvauksessa. Heillä niin tuntuisi olevan tuo luisteluetu selkeä tässä. Vähän varamiehistä Narukerää vastaan. Ja nyt Eiböm tulee hienosti tuolta läpi, mutta suuppaa pienestä kulmasta pallon sivuverkkoon. Torvisella pallo rullaa lähelle maalia pallonhakijalle. Sieltä sitten Jipsi karvaa pallon yli sivulaudotuksen ja Narukerälle sivuraja lyönti läheltä keskirajaa.
Ei lähde Narukeränkään hyökkäys käyntiin. Jipsi karvaa nyt hyvin ylempää. Ässämäki. Ja hieno veto ja reboundi. Tuleeko maali? Ei. Siinä oli hyvä veto. Hyvä veto. Oliko se Böhm vai Atte Niiranen, joka pääsi tuossa ampumaan siitä maalivahdin torjunnasta. Reboundi, mutta ei jatkotilanteesta maalia. Ja Oliver Salminen oli siinä pallon kanssa päädyssä, mutta siinä oli jo aikaisemmin sitten tapahtunut rike. Ja sen seurauksena Narukerälle vapari ja se lyödään yli kentän toiselle puolelle ja sieltä lähtee pitkä pallo. Se menee niin pitkälle, että siihen ei ehdi kukaan. Narukerän hyökkääjä Pyry Kilveläinen toimittaa pallon Sreille. Srei ei saa palloa haltuun. Vilho Wilman siinä taisteli Narukerän 16 pallosta, menetti kuitenkin tilanteen ja nytten Kilpeläinen pääsee ampuun kaukaa. Torvinen sylkee ja aivan avopaikka oli siinä Eeli Böhmillä ton Torvisen torjunnan jälkeen. Torvinen tekee tuplatorjunnan. Siinä oli Jipsillä hyvä sauma siirtyä johtoon, mutta tällä kertaa Vertti Torvinen tuolla Narukerän maalissa vetää pitemmän korren. Nikusen pitkä heitto. Sen Narukerän libero Irko Oivumäki, joka oli varsin hyvää ilmapallossa ekajaksolla. Ja nyt oli pahan näköinen taklaus siinä. Tuomari seuraa hyötyä. Mielestäni tuossa oli aineksia jopa jäähyyn, mutta sitä ei kuitenkaan annettu. Leivi Lausanto. Lausanto antaa Niiraselle. Niiranen hyvä syöttö Salmiselle. Salminen tulee voimakkaasti päätyyn. Ei onnistu saamaan kulmaa eikä keskitystä. Narukerä purkaa pallon väljemmille vesille. Se tulee Kilveläiselle tänne keskirajan tienoille. Kilveläinen sutasee pitkään. Paitsio. Ässämäki paitsiossa. Narukerälle vapari. Oman kenttäpuoliskon rankkaripisteen tienoilta. Lyhyellä käyntiin. Ja sitten voimakkaasti ylös. JPS valuu ihmeellisen alas tuossa tilanteessa. Mutta sitten hyvä katko. Ja nyt Eeli Böhmilä paikka iskee nopeasti vastaan. Jättää Niiraselle. Niiranen ampuu kaukaa. Pallo pomppii Narukerän maali edessä. Siellä sitä suditaan 2-3 miehen voimin. Mutta se jää Vertti Torvisen suojuksiin. Torvinen jälleen mies paikallaan. Lyhyt avaus. Arponen. Arponen vaihtaa laitaa. Sieltä noussaan hyvin ylös, mutta Tarmo SM:ltä oivallista karvausta. SM:kin saa tuon Narukerän hyökkäyksen pysähtymään. Pallo kuitenkin täällä Kerän puolustusalueella lähellä lankkua. Muukkonen, Narukerän maalintekijä. Muukkonen kadottaa pallon. Se menee kuitenkin Jipsin pelaajan kautta yli sivurajan, sivulaudutuksen ja vapari. Sivuraja vapari Narukerälle. Tuo sivurajahan rinnastetaan vapaalyöntiin siinä mielessä, että sieltä voi vaikka suoraan ampua pallon maaliin, jos näin sattuisi käymään, niin maali hyväksytään. Ei onnistu Narukerän kulmahaku. Pallo Niko Nikusella Jipsin maalivahdilla ja nyt se haetaan Nikusen kädestä ihan tuolta maali edestä ja lähdetään tulemaan ylöspäin. Eeli Böhm pelaa vasemmalle laitaan. Syöttö karkaa Lausannon mailasta kuitenkin pitkäksi, eikä tuo hyökkäys koskaan lähde kunnolla käyntiin. Jipsi saa kuitenkin irtopallon ja lähtee tulee uudestaan.
Toista Jipsi laittaa vähän tempoa lisää tähän peliin. Nyt Oskari Hyytinen kentälle tullut Hyytinen. Hyytinen tulee keskelle. Keskittää, mutta ei siitä sen enempää. Pallo tuli Atte Niiraselle. Niiranen ampui kaukaa. Näytti kulmalta, mutta ei kuitenkaan. Tuomarit eri mieltä. Tietenkin he on kentän pinnassa tuolla lähempänä, niin turha täältä on huudella, mitä pitäisi tehdä tai mikä pitäisi olla. Sitten pikku vääntöä siinä Hyytinen ja narukerän numero 16. Vilho Vilman siinä nokkapokkaa, mutta ei sen vaarallisempaa. Iltapäivällä aikaisemmin on pelattu Helsingissä tämän ikäluokan eli nuorten bandyliigan loppuottelu. Ja siinä Helsingin yhdistelmäjoukkue voitti Mikkelin Kampparit numeroin 6-2. Tässä siis kysymyksessä pronssiottelu ja nyt Atte Niiranen tulee päätyyn. Saa Jipsille kulman. Välierissä Helsingin joukkue, joka siis tänään otti Suomen mestaruuden, voitti tämän tässä esiintyvän narukerän varsin tiukassa välierämatsissa, joka päättyi varsinaisella peliajalla 2-2, mutta Helsinki onnistui jatkoajalla tekaisemaan maaliin ja meni sillä maalilla loppuotteluun. JPS puolestaan pelasi välierän Kamppareita vastaan Mikkelissä ja hävisi sen ottelun 9-2 puoliaan ollessa 3-2 siellä. Kampparit siinä matsissa toisella jaksolla oli todella murhaava. Mutta tänään siis Helsinki vei ton Suomen mestaruuden ja JPS:n kulmatilanne tässä jatkuu. Tilanne 1-1, 61,5 pelattu. Liian eteen tulee tuo kulma, siitä ei päästä kunnolla ampumaan ja nyt on hyvä vastaiskun paikka. Mutta Joel Shrey katkaisee, ei kuitenkaan saa irtopalloa omille. Joel Shrey hyvin siinä puolustaa. Aara Koppelomäki oli tuo narukerän pelaaja, joka oli siinä vastaiskussa ja sitten aikalisä. Ja Ilari Hepola käsittääkseni näyttää, että tuo aikalisä on narukerän ottama. Aikalisästä ottelu totaalisen kestoon lisätään tuo vähintään 1,5 minuuttia. Ja Tuomas Erkkilä, narukerän valmentaja, siinä antaa ohjeita omalle joukkueelle. Ja tietenkin tuo tauko on tärkeä narukerälle, niin kuin levähysmielissäkin joukkue on täällä matkassa yhdellä vaihtopelaajalla. Sitten puolestaan JPS:n penkkiväki, Jannes Rei, Mika Ässämäki antaa ohjeita omalle joukkueelle. Ja toistettakoon tuo äskeinen lausuma vielä, että mielestäni Jipsin pitäisi ottaa hieman aktiivisempi ote tähän peliin, karvata ylempää ja saada sillä tavalla paikkoja lähempää tuolta narukerän maalia. Mutta katsotaan mitä tapahtuu aikalisän jälkeen. Kumpaa joukkuetta tässä pronssimitalit enemmän kiinnostaa. Valitettavasti pieni lumisade on jälleen alkanut ja sehän on tietenkin huono seikka ton jään kestävyyden, jään liukkauden kannalta. Jää muuttuu pikkuhiljaa tuommoiseksi hiekkapaperin näköiseksi ja se ei luista, jotenka pelaaminen hankaloituu. Jips aloittaa ja tuossa nähdään ensimmäinen seuraus tuosta huonosta jäästä. Pallo pomppaa Atte Niirasen mailla yli helpon näköisessä maalivahdin avauksessa. Kilpeläinen pysäyttää Eeli Viljasen. Viljanen tökkää pallo yli sivurajan, JPS:n sivurajan lyönti läheltä kulmalippua oikealta.
Armo SMkin lähtee todella vauhdikkaasti ylöspäin. SMkin on erinomainen luistelija, tässä se nähdään. Tulee päätyy asti. Ja sitten kova keskitys maalille. Severi Oksanen siellä numero 27, mutta Oksanen ei saa ohjattua palloa maaliin. Pallo pomppii tuolla Narukerän puolustusalueella. Narukerä selvittää ja putsaa pallon väljemmille vesille. Sebastian Sauvola, yksin libero. Sitten Niiranen. Niiranen pelaa seinäsyötön. Vähän huolimaton seinäsyöttö keskelle kenttää. Poikittain, joka on jääpallossa aika riskaabeli syöttö. Jois Rei kuitenkin saa irtopallon ja toimittaa sen Sauvolalle. Rytkönen, Esu Rytkönen. Kilpeläinen tuli yli puolen rajan. Hyvin pitää palloa Kilpeläinen. Nyt olisi syötön paikka, mutta Kilpeläinen päättää ampua itse. Niiranen oli mukana hyökkäyksessä. Kilpeläinen kuitenkin ampui itse. Ja se meni maalivahdille asti. Erittäin hyvin Narukerä kyllä tässä sinnittelee vähillä miehillä, vähillä pelaajilla JPS vastaan. Nyt oli hyvä syöttö Niiraselta Böhmille. Böhm tulee ampuu jäänuolia sen, mutta se menee etukulmasta ohi. Tiukassa on maalit. JPS hallitsee peliä kyllä suhteellisen selkeästi, mutta taululla lukemat 1-1. Joukkueet on kohdanneet toisensa 2 kertaa tällä kaudella. JIPS voitti ensimmäisen ottelun täällä Jyväskylässä 8-3, toisen puolestaan Narukerä Porissa lukemin 4-2. Ja nyt tässä jaetaan sitten tämän ottelun voittajalle pronssimitali. Hyvä diagonaalinen syötöhaku, menee hieman pitkäksi, mutta Salminen ehtiikin tuohon palloon. Sitten 2 Narukerän puolustajaa säkittää Salmisen tuonne kulmalipun tienoille. Siitä JPS:lle sivuraja vai vapari. Periaatteessa ihan sama. Ipsillä kuitenkin siellä sitten kulmalipun tienoilla vapari on Kaatte Niiranen. Lyö kovana maalille. Siihen ei pääse ei hyökkäät eikä puolustajat väliin. Se menee päätyrajan yli ja Narukerä lähtee. Torvinen pudottaa pallon jäähän. Lyhyellä lähdettiin liikkeelle. Muukkonen taistelee Salmista vastaan. Salminen rikkoo. Ja vapaa lyönti Narukerälle. Ässämäki nappaa pallon Narukerän puolustajilta. Sitten Esu Rytkönen, ylösnousu Rytkönen. Rytkösen syöttö ei onnistu. Sen puolestaan katkaisee Arponen. Ja sitten hyvä vastahyökkäys Narukerältä. Nyt on kiire JPS alakerralla. Muukkonen. Ja Muukkosen mailan kautta pallo yli päätyrajan. Lappeenrannassa on tänään pelattu myöskin naisten bandyliigan loppuottelu ja siellä Porvoo Achilles on voittanut
Viipurin Sudet numeroin 3-2, puoleen ollessa 1-1. Ja tuota pidän kyllä hieman yllättävänä lopputuloksena. Martta Niemi on siellä tehnyt 3 maalia. Ja sitten puolestaan Fei Ikonen ja Kukka-Maria Vesalehto on vastanneet noista susien maaleista. Sudet on hallinnut Suomen naisjääpalloa aika selkeästi viime vuosina, mutta tällä kaudella siis mestari on vaihtunut. Onnittelut Porvooseen. JPS:n kulma. Ässämäki vetää kovaa vetoa, mutta yli maali suhteellisen reilusti. Sitten Vertti Torvinen keilaa pallon kentälle. Ja nyt on hyvää yläkarvausta siellä JPS:llä. Severi Oksanen kohtelee kuitenkin kaltoin Narukerän pallonhakijaa ja siitä valkopaidolle vapari. Narukerä lähtee lyhyellä aktiivisuutta JPS:n karvaukseen nyt. Sauvala katkaisee, lähtee nostamaan, antaa Böhmille, Böhm Niiraselle. Hyvä siipi hyökkäys. Niiranen lyö kovan pallon keskelle. Sinne jipsiläiset ei saa mailaan väliin. Ja 70 minuuttia, 71 minuuttia tulee kohta täyteen. Tilanne 1-1. Torvinen heittää pitkän. Ässämäki nappaa hyvin pallon ilmasta, lähtee sitten puolestaan kovalla vauhdilla etenemään. Pallo pomppii tuossa tahmealla jäällä. Sitten Ässämäki ja Narukerän pelaaja kaatuvat siellä. Vapaari Narukerälle, se oli Arponen tuo Narukerän valkopaita joukkueen kapteeni. Arponen lyö pitkän pallon ja komeasti ottaa sen haltuun 5-5, eli Emil Penttilä. Jatkotilanteesta kuitenkin Niiranen nappaa pallon JPS:lle. Pelaa lankkua pitkin pystypallo. Hyvä jättö Salmiselta Böhmille ja nyt olisi paikka nostaa Böhmiltä hieno syöttö eteenpäin. Ässämäki saa pallon. Kuitenkin paitsio. Siinä oli hyvä hyökkäys Jipsiltä. Salminen pienellä jätöllä sai tuon pallon lähtemään liikkeelle, mutta Böhm oli ehtinyt paitsioon. Narukerä vaatii kulmaa tuosta tilanteesta. Päätuomari Ilari Hepola eri mieltä. Jipsi nostaa. Leevi Lausanto lyö pitkän pallon. Ja se menee kaikista ohi. Kalle Majasaari, Narukerän pakki, oli siinä ensimmäisenä pallossa, mutta Majasaari ei pallon päässyt kiinni. Se meni kuitenkin sitten päätyrajan yli ja Torvinen heittää pitkän pallon, jonka Arponen taitavasti ottaa vastaan. Ei se on Jesse Aaltonen. Aaltosta rikotaan. Aaltonen on ollut suhteellisen yksinäisenä kärkimiehenä tuolla Narukerän piikissä tänään. Vaarallinen pelaaja Aaltonen. Hyvä kausi hänelle myös miesten bandyliksi. Ja sitten kova lyönti sieltä 2-5. Se oli Eili Viljanen numero 2, joka pääsi ampuun tuosta suurin piirtein keskeltä lyöntisektorista. Todella kaukaa kuitenkin. Niko Nikunen joutuu torjumaan pallon kulmaksi. Narukerän toinen kulma. Ei, on se on 4. Niitä on 2 vasemmalta ja toinen oikealta. Jotenka tämä on siis 4. kulma, mutta ei siitä sen kummempaa tuu. Anto oli vähän liian hiljainen. Etulyöjäkään sitä ei päässyt lyömään. Sitten Jips toimittaa nopeasti pallon Tarmo Ässämäelle, joka on hakeutunut tuonne hyökkäysolojen puoleen väliin. Ässämäki antaa hyvän pallon Kilpeläiselle. Kilpeläinen ei kuitenkaan pysty pitämään palloa hallussa. Ja Narukerä saa puolestaan vastahyökkäyksen. Jesse Aaltonen. Aaltonen tulee. Lausanto katkaisee. Sitten tullaan toisessa aallossa ja nyt näyttää vaaralliselta. Pallo pyörii siellä JPS maalin rankkarealueen sisällä. Jipsillä
7 äijää siinä rankkareilujen sisällä ja JPS saa, kun saakin pallo ja Pyry Kilpeläinen tulee todella nopeaan vastaiskuun. Katsotaan mitä tapahtuu. Ja Kilpeläinen purjehtii maalinteko paikkaan. Sitten häntä rikotaan. Ei, tuomari ei näe tuossa virhettä. Näytti tänne, että siinä vähän Kilpeläisen mailaa jopa painettiin. Tai oli pientä kiinni pitämistä, mutta ei sitä virhettä vihelletty. Ja tietenkin jos tuossa olisi virhe vihelletty, niin se olisi ollut rankkarin paikka. Kilpeläinen siinä hieman levitteli käsiä ja oli itse sitä mieltä, että rankkari olisi pitänyt antaa. Näin ei kuitenkaan tapahtunut. Ja vapari uusitaan. Ei ollut vielä lupaa antaa, mutta nyt se lupaa annetaan. Ja sitten pitkä pallo. Se tulee Jipsin kulmalipun lähelle. Kilpeläinen käy sen hakemassa. Lyö vaan pitkän ja se pomppaa Salmisen luistimista yli sivurajan. Narukerän sivurajan lyönti. Narukerä lyö pitkää palloa. Jipsin puolustus kasassa. Shrey nappaa pallon. Saa sen takaisin. Tulee keskelle. Vaihtaa laitaa. Se jää taakse syöttö. Kilpeläinen kuitenkin saa syötön, mutta ei ole vauhissa. Sitten pallo Salmiselle ja Salminen lähtee vauhdikkaasti etenemään. Mutta 5-6 Narukerän pelaajan sumppuun Salminen ajaa siinä. Häneltä pallo riistetään. Esu Rytkönen. Ja nyt harmittava yhteen törmäys siinä keskellä kenttää. Narukerän pelaaja saa siinä aikamoisen kolhun. Pitelee päätään. Toivottavasti siinä nyt ei pahempaa loukkaantumista satu. Narukerällä ei todellakaan olisi varaa menettää tässä enää pelaajia. Ei näy tähän selostamoon tuo numero. Kuka on tuo pelaaja, joka siinä tuon tällin sai? Se on 5-5, nyt se näkyy, eli Emil Penttilä. Penttilä tulee vaihtopenkille. Ja sitten Vertti Torvinen maaliheitosta laittaa pallon peliin. Sitten epäonnistunut lyönti keskelle. Nyt on JPS:llä paikka. Tarmo Ässämäki ja ohi. Siinä oli Ässämäellä maalinteko paikka. Tuo Narukerän epäonnistunut hyökkäyksen lähtö avasi Jipsille maalitilanteen. Ässämäki oli siinä rankkarialueen kaaren tienoilla. Pääsi lyömään suhteellisen vapaasti, mutta ohi. Jos ottelu päättyy varsinaisella peliajalla tähän tilanteeseen 1-1 tai tasatilanteeseen ylipäätään, niin silloinhan tässä seuraa jatkoaika. Ja jatkoajat pelataan jääpallossa äkkikuolema periaatteella, ja jos sen jatkoajan jälkeen vielä sitten peli on tasa, niin sitä ammutaan rankkari. Narukerä sivurajasta eteenpäin. JPS:n puolustus selviää. Sitten Arposelle pallo tuonne. Arponen nostaa maalille. Niko Nikunen tulee hyvin vastaan ja koppaa ton pitkän pallon haltuun. Avaa Ässämäelle. Ässämäki katselee. Sitten antaa hyvän pallon Salmiselle. Salminen Syyrakille. Syyrakki tulee päätyyn. Ja kovaa säpinää Narukerän päätyrajalla. Seurauksena kulmalyönti Jipsille. Kulma, tai 11 kulma Jipsillä maalia niistä, tai Jipsi sai maalin kulman jälkitilanteesta ekapuolialla. Reboundista Oliver Salminen toimitti pallon maaliin, Jipsi ainoa maalin, mutta tuo lyönti menee puolestaan sitten yli maalin. Tietenkin tuossa on hieman vaikeinta kulmiakin ampua, jää on jo sen verran hiekkapaperin näköistä, pallo ei kunnolla luista siinä, se pomppii. Ja sitten on vaikea säätää, kuinka kovana tuo kulma annetaan.
Ja sitten kovaa taistelua painiksi menee tuossa lankussa. Oliver Salminen ja Narukerän valkopaita numero 16, joka on Vilman. JPS lähtee omaan hyökkäykseen. Böhm Salmiselle. Salminen. Pallo pysyy hänen hallussa, sitten Kilpeläinen ottaa irtopallon ja sivuraja. Ässämäki päätyrajalla pitää palloa omalla joukkueella ja pelaa pallon. Se meni sivurajan yli. Ässämäki haki kulmaan, mutta ei saanut sitä, sai sivurajan. Niiranen ampui kovan pallon sivuverkkoon. Maali heitto Narukerälle. 80 minuuttia ottelua pelikellossa aikaa. Ja tuo yksi aikalisään tässä on nähty, joten 81,5, 82 minuuttia tässä pelataan. Ja sitten jatkoaika, jos lukemat pysyy yhtenä. Nyt on puolestaan Narukerän paikka. Lausanto kuitenkin erinomaisesti katkaisee. Ja sitten hyvä hyökkäyksen käynnistäminen. Nyt on JPS:llä paikka. Eli Böhm pelaa vasemmalle Oksaselle. Ja Oksasen lyönti menee Narukerän puolustajien kautta yli päätyraja. Ipsille kulma. Hyvä hyökkäys siinä. Leivi Lausannon hyvän katkon jälkeen. Lausanto nosti nopeasti vastahyökkäykseen ja antoi vielä siinä hyvän syötön, josta sitten Severi Oksanen pääsi ampumaan ja Ipsin kulma. Niiranen, Böhm, Ässämäki, Lausanto, Rytkönen. Siinä 5 ensimmäistä lyöjää ja Oliver Salmen tulla 6. 6 pelaajaa kaarella. Suuppaus etupaikalta Atte Niiranen. Jälleen tuo syöttö oli vähän hiljainen. Niiranen ei päässyt lyömään, joutui suuppaamaan hätäisesti ja pallo ohi maali. Vertti Torvisen pitkä heitto. Eka puolella niitä lenteli koko ajan, koska kenttä oli täynnä lunta. Toisella puolella on tullut vähemmän. Ja tuossa puoliajan alussa ensimmäistä 10 minuuttia jää pysy kohtuullisen hyvänä, mutta nyt se on muuttunut jälleen tuommoiseksi vähän appelsiinikuoriseksi tai hiekkapaperin näköiseksi. Se ei kunnolla luista. Vaikeasti pelattava, mutta tämä on ulkoilmaurheilua Suomessa ja on pelattava niissä olosuhteissa, mitkä kulloinkin vallitsee. Meillähän noita isoja jääpallohalleja ei vielä ole yhtään. Ruotsissa niitä on hieman yli 20 ja muutama lisää tulee vuosittain. Norjassa on jokunen halli ja meillä odotellaan vielä ensimmäistä. Atte Niiranen ottaa pallon korkealta, mutta lapa oli onneksi tuossa alaspäin. Tuomari ei viheltänyt korkeamailaa. Kovaa säpinää. Muukkonen ja Aaltonen siinä Narukerän pelaajista taistelemassa pallon yli päätyrajan. Sitten lähtee Ässämäki hyvällä vauhdilla, hakee maalivahdilta pallon ja tulee yli keskirajan. Nyt on Ässämäki hyvässä vauhdissa, liukuu kohti maalintekosektoria. Joutuu kuitenkin päätyyn, pelaa toiseen aaltoon. Sitten nosto. Ja Kalle Majasaari 81 katkaisee ton noston. Pallo kuitenkin Jipsille. Keskitys läheltä kulmalippua Narukerän pelaajista yli päätyrajan ja JPS:lle kulma. Sebastian Sauvola antamassa kulmaa. 6 lyöjää kaarella. Katsotaan mikä on ratkaisu.
etulyöjän paikalta. Niiranen ampuu hyvin. Tällä kertaa kulma Anto oli onnistunut ja Niiranen pääsi hyvin lyömään tuosta ykköspaikalta. Se menee kuitenkin suoraan kohti maalivahti Torvista, joka sai torjuttua. Ja tällä kertaa siitä ei tullut reboundiakaan, niin kuin tuo Jipsin ensimmäinen maali, joka syntyi kulman reboundista. Sitten hyvä syöttö Lausannolta Böhmille, mutta Böhm on 4-5 Narukerän pelaajan puristuksessa eikä saa tuolta tehtyä maalintekoyritystä. Pallo yli sivulaudotuksen. Niiranen antamassa Jipsin sivurajalyöntiä, nostaa sen tuonne rankkaripisteen paikkeelle. Kovaa säpinää. Sitten on Oskari Hyytinen. Irtopallossa Hyytinen kaadetaan tuossa, tai hän kaatuu rankkarialueella, mutta siitä pallo menee Narukerän pelaajien kautta yli päätyrän ja JPS:n kulma. Kyllä JPS:llä nyt on hyvä paine päällä. 7 minuuttia peliaikaa. Kulmat seuraavat toistaan. Lumisade hieman yltyy. Ja Niiraselle jälleen vastuuta tuossa kulmassa. Mutta ohi maali. Torvinen linkoaa pitkän pallon. Niiranen katkaisee. Kilpeläinen ottaa irtopallon, lähtee nostamaan, tulee hyvällä vauhdilla. Eikä saa siitä. Emmi Penttilä oli tuo Narukerän pelaaja, joka sai katkaistua tuon Kilpeläisen syötön. Penttilä, joka äsken sai siis pienen tälli, oli hetken vaihdossa, mutta on palannut kentälle. Onneksi siinä ei loukkaantunut mies. Oskari Hyytisen lavasta pallo yli päätyraja. Ja Torvisella pallo. Torvinen antaa lyhyen avauksen oikealle. Sieltä pitkä pallo. Niiranen katkaisee. Arponen ottaa irtopallon. Kääntyy omaa maalia kohti. Ja sitten jatko sinne eteenpäin. Nyt on Narukerällä pallo hyökkäysalueella, mutta hyvin tulee Eeli Böhm ja nappaa pallo omalle joukkueelle. Pelaa pikkujätön Kilpeläiselle. Kilpeläisellä vauhti pysähtyy. Kovaa taistelua. Viljanen oli siinä nostamassa jo Narukerän hyökkäystä, mutta edeltävässä tilanteessa oli tapahtunut pieni rike. Siitä vapaari JPS:lle. Niiranen pallon takana. Ässämäki pyrähtää lyöjän paikalta liikkeelle. Niiranen nostaa, mutta hyvin Vertti Torvinen Narukerän maalissa lukee ton Niirasen noston ja käy nappaamassa pallon. Avaa sitten pitkän keskiympyrään. Arponen saa pallon keskiympyrässä. Arponen on varsin taitava pelaaja sekä jäässä että ilmassa. ...88 minuuttia tulee täyteen ja tässä rupeaa haisemaan niin kuin jatkoaika. Vielä olisi kuitenkin jommalla kummalla joukkueella muutama minuutti aikaa pistää peli 2-1 ja ottaa pronssit kotiin. Narukerän sivuraja, pitkä pallo. Tuukka Muukkoselle se tulee tänne vasemmalle. Kilpeläinen kuitenkin terävämpi tuossa luistelussa, saa pallon, lähtee nostamaan, antaa Hyytiselle. Hyytinen nousee. Sitten Böhmille laitaan. Böhm pienissä vaikeuksissa. Saa kuitenkin pidettyä pallo omilla. Ässämäki. Pikku syöttö Böhmille. Böhm harhauttaa ensimmäisen vastustajan, tulee päätyy. Ja hankkii joukkueelle kulman. Ja nyt olisi kyllä makea homma kotijoukkueen kannalta, jos tästä kulmasta onnistus punaiset päsäyttämään jo voittomaalin. Niiranen on saanut hyvin vastuuta tuossa. Annot ei ole välillä ollut kohdallaan, mutta muutama kerran on päässyt hyvin lyömään. Torvinen on vetänyt kuitenkin pidemmän korren niillä kerroilla. Ja nyt Niiranen jälleen, mutta etukulmasta jäänuoliainen
sattuu tolpan ohi. Torvinen heittää pitkän pallon. Sauvola hyvin katkaisee sen jälleen kerran. Isokokoinen Sebastian Sauvola, Jipsin libero. Erittäin varmaa ilmapeliä tänään. Salminen jättää Ässämäelle. Ja hyvä syöttö keskelle. Sinne on noussut Esu Rytkönen, Jipsin toinen pakki. Rytkönen tulee päätyyn. 3 narukerän pelaajaa kuitenkin Rytkösen kimpussa. Kovaa taistelua lankussa. Rytkönen kaatuu. Ja Ilari Hepola tulkitsee tilanteen niin, että Rytkönen sulki ton pallon ja siitä vapaa lyönti narukerän. Viimeiset hetket käsillä. Nyt on 90 minuuttia jo täynnä. Jatkoajan tuomaan lisäaikaa pelataan. Pallo yli sivulaudutuksen. Jipsille vielä mahdollisuus tuosta sivurajan lyönnistä toimittaa pallo maalille. Nyt äijää ylös sinne vaan. Korkea pallo tulee. Ja siellä Tarmo Ässämäki ottamassa sitä vastaan, mutta se on hieman liian korkea, hieman liian pitkä. Ässämäki ei saa palloa. 91 minuuttia tulee täyteen. Minuutista 2. 2 minuuttia enempää tässä tuskin pelataan. Ja puolestaan narukerän viimeisiä yrityksiä. Sauvola jälleen nappaa ton pitkän pallon, mutta se jää Arposelle. Srei kuitenkin hyvin pelaa Arposen irti tilanteesta. Rikkoo sitten lankun tuntumassa. Ja narukerälle vielä vapaalyönti. Narukerällä ei ole kiirettä tässä tilanteessa todellakaan. Viljanen ehtii ton vaparin toimittamaan vielä maalille. Ja siellä on nyt 4 narukerän kaveria. Ja sitten Sauvola saa ton pallon. Irtopallo jää pyörimään kuitenkin tuohon kaarelle. Arponen ampuu ja Ässämän mailan kautta pallo yli päätyrajan. Ja nyt on narukerällä vielä saumaa aivan ottelun loppuvaiheessa ratkaista tämä ottelu varsinaisella peliajalla. Kulma lyönti. Narukerän 3. kulma Jipsille, niin niitä on ollut pitkälti toista 10. Narukerän 3. Eka puolella valkoispaidolla ei ollut yhtään kulmaa, mutta nyt se on 3. Ja siitä vielä viimeinen suuppaus. Antoi hieman liian eteen. Arponen ei pääse siitä suuppaamaan ja se oli yhden lyönnin kulma. Eli tuomari oli antanut ennen kulmaa tiedon, että 1 lyönti on enää sallittu. Aika on lopussa ja näin joukkuet poistuvat tonne pukusuojan puolelle hetkeksi. Ja tässä tullaan näkemään jatkoaika. Selostamosta palataan ääneen jatkoajan alkaessa ja jäänhoito tässä välissä. Tervetuloa takaisin Viitaniemeen, arvoisat jääpallon katsojat. Nuorten Bandyliigan pronssiottelu jatkuu täällä. 90 minuuttia on pelattu ja nyt aletaan pelata jatkoaikaa. Jatkoaika on 2 kertaa 10 minuuttia äkkikuolema säännöllä. Eli jos maali tulee, niin peli pistetään kerrasta poikki. Varsinainen peliaika siis 1-1. JPS ekapuolella meni johtoon 1-0 Oliver Salmisen kulman maalilla. Tai kulman reboundimaalilla tarkemmin. Ja sitten toisella jaksolla narukerän Tuukka Muukkonen tasoitti
Eelis Arposen syötöstä. JPS paino koko toisen jakson toisen puoliskon oikeastaan melkeinpä yhtä maalia, mutta ei onnistunut maalia tekemään. Jää on ollut hieman vaikeasti pelattava. Ensimmäisellä jaksolla kenttä oli täynnä lunta, sitten lumisade vähän lakkas. Toisen jakson eka varttitunti oli suhteellisen hyvällä jäällä pelattu, mutta sitten jälleen pieni lumisade teki ton jään pinnan hiekkapaperimaiseksi ja se oli erittäin hankala pelattava sitten toisen jakson loppuun. Mutta nyt kenttä on taas hieman höylätty ja Narokera aloittaa tämän jatkoajan ensimmäisen puoliskon. Eelis Arponen keskiympyrässä. Arponen pelaa pallon taaksepäin ja sieltä lähtee pitkä pallo. Sen näköinen on tuo Iiro Koivumäen asento, että sieltä pitkä pallo lähtee. Koivumäen pallo menee suoraan päädystä yli. JPS omaan hyökkäykseen. Sauvola avaa. Esu Rytkönen avaa sen. Sauvola ja nyt Sauvola lähtee pelaa laitaan. Eli Böhm tulee päätyyn. Mutta kadottaa pallon sitten. Ajatuksena tuossa oli varmaan suupata pallo Narokeran pakin kautta ja hakea kulma, mutta päätyrajan lähellä Böhmin lavasta pallo karkaa ja sitten Vertti Torvinen on pelannut hyvän pelin tänään Narokeran maalissa. Heittää pitkän pallon. Severi Oksanen pelaa pallon hyvin Pyry Kilpeläiselle pienellä jätöllä. Kilpeläinen tulee voimakkaasti ja nyt on Kilpeläisen paikka tulla siihen maaliin. Ei, joutuu kurvaamaan päätyyn. Sen verran Narokeran puolustus sai siinä Kilpeläistä horjutettua, että hän joutui tuonne ihan päätyrajalle. Siinä kuitenkin pieni rike ennen päätyrajalle tuloa ja JPS vapari hyviltä lyöntipaikoilta. Viisto kulmasta. Isomman kulman puolella Ässämäki, joka ampuu kovan vedon Torvisen torjunnasta kulmaksi. Ensimmäinen paikka oikeastaan JPS:llä tuossa nyt laittaa peli poikki. Kulmalyönti vasemmalta. Se tulee Ässämäelle kakkospaikalle. Ässämäki vetää, mutta ohi. Torvinen korilla. Tulee tuohon rankkarialueen kaarelle ja heittää pitkän pallon. Tavoittelee Jesse Aaltosta. Arponen kuitenkin välissä siinä. Tökkää pallo eteenpäin. Se menee Niko Nikuselle. Niko Nikunen puolestaan JPS maalissa tänään. Sitten tulee JPS vasemmalta. Eli Böhm päädyssä. Hyvin kiemurtelee Böhm pallon kanssa. Ei saa kulmaa eikä saa keskitystä kuitenkaan aikaiseksi. Sitten Salminen. Mikäli jatkoaika on tasan, niin sitten ammutaan rankkarit. Ja se on muistaakseni sääntö menee niin, että 5 rankkaria. Ja jos se 5 jälkeen on tasan, niin sitten eri ampujat siihen asti yksi kerrallaan, kun se ratkaisu löytyy. Esu Rytkönen ei saa pidettyä palloa JPS:llä. Lausanto puolestaan saa ja pelaa taaksepäin. Sauvola Kilpeläiselle. Kilpeläinen pystyy. Kilpeläisen pystysyöttö ei tavoita Ässämäkeä. Pallo yli päätyrajan. Torvisella pallo. Torvinen valmistautuu pitkään heittoon. Kyllä Narokeran taktiikka tässä jatkoajalla on heittää pitkää. Yrittää saada paine tuonne JPS:n kenttäpuoliskolle. Esu Rytkönen nappasi tuon pitkän pallon, pelasti Niiraselle. Niiranen puolestaan suupaa pitkän. Ja sitten on paikkaa siinä. Ässämäki käy hakemassa tuolta pallon, mutta hieman itsekkäästi vetää todella pienestä kulmasta
Siinä olisi kuitenkin ehkä ollut vielä aikaa kurvata vähän keskemmässä ja yrittää hakea tuolta maaliaukolta omaa hyökkäjäkaveria, mutta SMkin päätti ampua ja se meni ohi. Sitten Niiranen puolestaan varmasti katkaisee tuon pitkän heiton. Eli Böhmillä pallo. Böhm pelaa hyvän pystysyötön SM:llä. Nyt on ratkaisun makua. Eikä tule maalia ainakaan vielä. Ilmiömäinen katko siinä. En nähnyt kyllä tuon Narukerän pelaajan numero, kuka tuossa tuon SM:n laukauksen peitti, mutta näytti kyllä tuosta, että tuosta on pakko tulla maali, mutta jostakin Narukerän viimeinen puolustaja ehti tuohon laukaukseen eteen. Todella uhrautuva peli ja Narukerän puolustukselta. Ja Torvisen pitkä heitto taas tavoittelee Jesse Aaltosta. Jesse Aaltonen yksinäisenä sniperina tuolla on ollut aika kovan paikan edessä tänään. Kovin monta palloa hänelle ei ole saatu niin hyville paikoille toimitettua. Narukerällä sivurajan lyönti keskilipun tuntumasta. Korkea pallo Jipsin rankkaria sisään. Maaliheitto. Esu Rytkönen hakee maalivahdilta pallon, lähtee nostamaan, tekee jätön. Eli Böhmille. Böhm nostaa suuppauksen tuonne ylös, mutta Narukerän puolustus jälleen tehokkaasti katkaisee tuon noston. Mutta ei pysy pallo valkoisillakaan hallussa. Sitten kovaa taistelua keskialueella. Kerää siitä pallon nappaa kun nappaakin. Syötöt ei kuitenkaan löydä omaa. Seuraavassa tilanteessa Pyry Kilpeläinen saa pallon. Kääntyy ylöspäin Sauvalalle. Libero Sauvala nousee yli puolen kentän. Hyvä syöttö Salmiselle. Salminen kiertää päätyyn. Suuppaa keskelle. Ja sitten oli siellä Sauvala noussut liberon paikalta tuonne maalintekopaikoille. Ei kuitenkaan osunut tuohon Salmisen syöttöön. Pallo pomppii. Irtopallon hakee Niiranen. Pelaa Rytköselle. Rytkönen lankussa. Irtopallo, jonka Lausanto pelaa alaspäin ja siitä se käännetään Pyry Kilpeläiselle, joka lyö pitkän pallon. Suhteellisen hyvän näköinen pitkä pallo. Ja sinne ampuu! Siinä se tulee ratkaisu. Maali tuon Kilpeläisen noston jälkeen. Se on Atte Niiranen. JPS:n toinen pakki, joka on noussut tuonne rankkarialueen sisään. Niiranen saa pallo ja ratkaisee pronssimitalit Jyväskylään. Siinä tuli ratkaisu Kilpeläiseltä hyvä nosto tonne ja Niiraselta vielä parempi haku. Hän oli pakin paikalta noussut tonne hyökkäysalueelle ja pisti pallon sisään. Mutta kaikki tunnustus täytyy kyllä antaa Narukerän porukalle. Heiltä oli 5-6 avauskokoonpanon pelaajaa pois tänään sairastumisten takia. He olivat todella kapealla rosterilla liikkeellä yhdellä vaihtopelaajalla ja vaihtomaalivahdilla. Jaksoivat vääntää tämän pelin jatkoajalle, mutta JPS ratkaisee kuin ratkaiseekin tässä pronssimitalien kohtalon. Narukerän tälle tänään esiintyvälle joukkueelle täytyy kuitenkin antaa reilu tunnustus hyvästä ja kovasta taistelusta. Jipsi oli tänään kuitenkin karvan verran parempi ja ansaitsee pronssimitalit. Suomen mestaruuden vei siis Helsingin yhdistelmäjoukkue, jossa on kova rosteri Helsingin IFK ja Botnian liigassa pelanneita pelaajia. Siellä on useita, niin kuin tässä Jyväskylän joukkuessakin on muutamia pelaajia, jotka on liigassa pelannut jo isoja minuutteja. Ja sitten tietenkin hopean tänään Helsingissä ottanut Mikkelin Kampparit, jolla on erittäin lahjakas tulevaisuuden joukkue. Ja siitä lähes jokainen tuossa U21-sarjassa pelanneista pelaajista on esiintynyt myös liigassa tänä vuonna. Kotijoukkueen voittoon päättyi tämä pronssiottelu. Yllättävän tiukoilla Jipsi tässä oli. Narukerä vei pelin jatkoajalle ja sitten
Jääpalloliiton edustaja Andreas Sjöblom jakelee tuolla pronssimitaleita. Naisten liiga päättyi myös tänään ja siinä hieman yllättäen Porvoo Achilles kaatoi Viipurin Sudet Lappeenrannassa. Onnittelut Porvooseen ja onnittelut myöskin Susille hopeamitalista. Pronssit otti Veitsiluodon vastus. Ja miesten bandyliigan osalta pelit jatkuvat keskiviikkona. Jyväskylässä Jipsillä on mahdollisuus panna poikki välieräsarja ja ottaa loppuottelupaikka. JPS johtaa otteluvoiton 2-0 Narukerää vastaan. Ja 3 voittoa vaaditaan siis loppuotteluun mennäkseen. Toisessa välieräparissa Helsingin IFK johtaa niin ikään 2-0 Lappeenrannan Veiteraan vastaan. Ja seuraava peli ensi keskiviikkona pelataan Lappeenrannassa. Sielläkin siis loppuottelupaikka ekaa kertaa katkolla. Palataan tulevana keskiviikkona ääneen Jyväskylästä bandyliigan välieräottelussa JPS Narukerä. Kiitoksia kuulemiin.